Hei kaikki mun nimi on Eskes ja mä pelaan tänään Skywarsia. Ja jos te saatatte kuulla, että mun ääni on vähän semmoinen jotenkin outo, tai sit mä saatan nuuskia aika paljon. No en mä tiedä, kutsutaanko sitä nuuskimiseksi. Et se niinku, koska mulla on vähän flunssa, niin saattaa olla, että mä kuulostan vähän oudolta sit. Ja mikä mäppi? Varmaan, että oliko tää UFO-mäppi tai... Jos en mä tiedä mikä tän oikein nimi on. Ja muuten jos te haluatte tulla pelaa tässä servussa, niin tän servun tän nimi on Pärinä Craft. Et jos te haluatte pelaa, niin tulkaa pelaamaan. Ja sitten muissa videoissa saattaa olla Edmond PvP, mun kaveri. Saattaa olla se tulee myös mun videoihin mukaan, niin sitten. Ja muuten mä kerron tänne sitten teille, että jos mä oon hiljainen, niin älkää ihmetelkää, koska saattaa olla mä keskityn, tai sit mua vähän jännittää, koska tää on tavallaan mun eka video, mitä mä oon pistänyt YouTubeen, niin sit mä saatan olla vähän hiljainen. Mut kuitenkin, mä yritän aina mennä keskelle. Yleensä mun Skywarsissa taktiikka on olla heti mennä suoraan keskelle. En mä tiedä miksi. Yleensä mä haluan mennä keskelle, koska siellä saa tapettua ihmisiä helposti. Jos mä pystyn, niin jos voidaan... Ei. En mä pystynyt tiputtaa sitä. Missä noit tonne? Arrow. Ja muuten mä pelaan sitten OP Skywars. Jos te haluatte tulla tänne, niin mä saatan joskus olla täällä onlineista, niin tulkaa sit pelaa myös mun kanssa ja niin. Tossa on jäbä, mä voisin tiputtaa ton. Ups. Ja saattaa olla aina kun mä ammun, en mä tiedä miksi mä ammun aina jousi bow and arrow Minecraftissa mä saatan aina tehdä OP-ääniä sit ja semmoinen, en mä tiedä miksi. Mä olen jotenkin semmoinen tottunut tehdä semmoinen. En mä tiedä miksi. Toi jäpä. Toi jäpä menee tonne. Mun ei tarvi huolehtia siitä jäpästä. Noi tiimaa. Ei hitsi. Mä saatan hävitä. Onks täällä punch? En mä tiedä onks punch 2 varmaan. Varmaan se on punch 2, koska ei punch 3 saa. Ups. Anteeksi, mä vahingossa röhtäsin. Jos ei oo oikeesti niin reilu kuin tiimaa. No, miksi mä sanoo, koska mä yleensä tiimaan Edmond PvPn kanssa, niin miksi mä selitän. Yritän tiputtaa toi jäbä. Ei se tippunut mun takia. Se itse tippus. Eiks tää mun? Joo, tää oli mun. Saattaa olla, että mä en oo kattonut kaikki chestejä. Et mä oon tosi sokea ja mä en kattonut ihan kaikki. Toi yrittää ampua myös. Kuolee. Mä tapoin se. Mä saatan yleensä olla vähän kämppöri. Et mä kämppään aika paljon joskus. Mun strategia on heti mennä keskelle ja sit kämppää vaan siellä melkein. Ja. Jos mä tiputisin myös. Toi jäbä yrittää tappaa mua. Mä yritän tappaa ton jäbän. Ja mä voin pistää tonne alas mun kaveri Edmond PvPn kanava. Jos te haluatte mennä, niin kattokaa sen video myös. Se tekee mun kaikki videoita. Ja mä en tiedä mikä päivinä se tekee yleensä videoita, niin menkää katsomaan. Edmond PvP on jo 2 videoa, niin menkää tsekkaamaan se. Anteeksi. Mä saatan yskeikin myös. Mä yritin tehdä tänään video, mä oon kuitenkin kipeä, niin mä tein video. Mä halusin tehdä. Kuole. Onks tosissas? Hyvä hyppy. Missä nyt ne arrot? Onks enää edes?
Tässä Timo vähän. Onks mä... missä se yksi jäbä on? Tässä pitäisi olla 3 pelaajaa vielä. Mä, toi jäbä. Onks joku tippunut? No yleensä monet, en mä tiedä miksi monet niin kun pelaa Skywarsia, niillä on aika outo taktiikka. Ne pistää veden ja sitten ne menee tonne ihan alas ja sinne odottaa siellä kunnes niin kun, kaikki on kuollut ja sitten ne tulee välillä ylös tai sitten jotkut vaan jää sinne. Ja sitten se viimeinen luulee, että se on jotenkin kuollut ja sitten se itekin hyppää, en mä taju miksi. Se on aika outo taktiikka. Mä en oikeesti nähnyt niinku sitä toista. Mä näen vaan tän kevään. Viittiskos mennä sen luo? Mä menen sen luo. Tapa se. Mun pitäis voittaa kyllä se, koska mä otin Enchanted Golden Apple ja vielä Strength Potion. Tapa se. Kuolee. Mä haluan tiputtaa näskin se. Tipu. Kova ottelu. Kova ottelu. Tipu. Se tekee mun damagea nyt. Juokse. Yes. Sit, ai. Kuolee. En mä tiedä, syöks Golden Apple vai Enchanted Golden Apple. Se on jompikumpi. Mä heitän tän. Joost. Siinä sulle weakness potion. Au. Tää jäbä kova. No ei se oo kova, mut. Se tekee mun damage. Miks mä edes katoin siihen chestiin? Mä meinas klikkasin edes. Eiks milloin tää ottelu vasta? Jes, mä tapoin se! Se on Timu käppi tossa. Just. Mä heitän nää pois, toi pois. Tässä. Se armor ihan mennyt rikki. Ihan sama. Mut missä nyt se yksi viimeinen jäbä? Mä voisin mennä pistää no kaikki water, niinku noi vedet pois. Katsotaan jos se tippuu sit jossain välissä. Siis mä ite vahingossa tipun. Hojaa. Tai sit se saattaa olla jossain, että mä oon tosi sokea. Mä vahingossa melkein tipuin! Oh my god. No niin surkea. Tässä on vähän ROV. Mä voisin ottaa näin. Noin. Sit jos on jossain tuolla alhaalla. Varmaan sillä on sama taktiikka kuin mä just sanoin. Tai sit mä oon vaan tosi sokea ja mä en nähnyt sitä. Muuten, mitä jos joku on rakentanut ilman, että ei oo? Okei, mä saatan olla tosi sokea. Missä vie vettä tuolla? Eiks mä blokannut just tota vettä? Tai sit mä oon tosi tyhmä ja mä en muista. En oo blokannut toi. Missä vielä on vettä? Pitää olla vähän varovainen, mä en halua kuolla. Missä se on? Ja sit se voi olla oikeesti tuolla alhaalla. Koska mun mielestä monet vedet ei lähde pois. Niin saattaa olla, että se on tuolla alhaalla kämppäämässä. Ja jos se on, niin mä oikeesti lupaan, että se on aika surkea. Entä toi? Mikä toi on?
Mä en tsekkaa mikä toi on. En nyt nopeammin. Vihreä. Mikä tää on? Se kämppä tos. Kato, mun pitää mennä tänne toisella puolella. Mä syön mun golden apple. Ei se ollutkaan, että se on siellä alhaalla vedessä, kun se on tässä. Wow, mikä kämpperi. Se on vielä tyttö. Onks tos siis? Au. Heitikö mä sieltä poison? Mitä mä annoin se? Mä tiedän. Lava. Heippa. Mä lupaan, toi tyttö on kämpperi. Tästä. Kuolee. Mä lupaan, toi tyttö ärsyttävä. Onks tos siis? Me voidaan tehdä tätä koko päivänkin. Mitä? Mä voisin tehdä pepikäpsi. Ihan sama tyttöästä. Ei se tehnytkään sitä taktiikkaa, kun mä sanoin. Älä sano nyt se peittis, ei. Mä voin mainaada nopeammin. Toi tyttö on kauhean ärsyttävä. No ei se ärsyttävä, mutta mä inhoan kämppärei. Mä saat olla välillä myös kämpperi. Itekin. Kuolee. Mä tiedän, otan ton pois ja mä pistän ton tohon. Ja nyt mun pitää rikkoa tän. Just. Ei hitto, en mä kerkenyt. Mä yritän pistää tohon blokki. Nyt se voi. Heippa! Onks tos siis? Mitäks? Tässä on toinen lavaputteri. Palaks nyt se? Palaks se? Mä yritän... Oikees mä inhoan kämppärei. Oikees itekin mä saatan joskus kämppätä sinne sanoa, mä inhoan kämppärei. Kämppäminen on kyllä kivaa, mut sit se on ärsyttävä muille ihmisille. Mä tapaan se viimeisessä lopulla. Heippa! Vihdoin! No tää video vähän oli liian pitkä, niin nyt mä lopetan tähän, kun sen tytön takia. Niin älkää inhotko sitä tyttöä, kun se kämppäs. Ja sen takia, koska mä yritin tappaa, mut sit se ei kuollut. Niin sit video meni vähän liian pitkäksi. Okei, mut moikka, nähdään sit seuraavassa videossa. Heippa!